Morjensta. Sehän on nyt semmonen homma, että siellä ollaan. Makita on siinä ja tässä on tämmönen raavan kappale. Ja oikeeta tämmöstä raattoa, että ei mitään peltiä. En tiedä paljonko millenä on, mutta kunnon lootua tää kulmaraatto. Siihen kokeilla puratan näillä temusta tulleilla poranterillä nyt. Yksi on jo tuolla Makitassa paikalla. Näpä on vähän sen siihen VD40. Liukasteeksi. Mutta joo, minä pistän kameran tuohon ja rupean porroamaan. Katsotaan, miten se onnistuu. Ihan pienen aloitusreijän tein tuohon tulla. Katsotaan, päästäänkö me tulla poraalla läpi. No niin. Joo, nyt ruvetaan porroa. Katsotaan, miten se onnistuu. Onhan se ykkösvaihe ihan hyvä. Mennään vähän tuosta. Nyt mennään jo läpi. Siinä on jo reikä läpi. Reikä on läpi. Minä yllätyin kyllä positiivisesti. Eikä terässäkään näyttäisi olevan isompia juttuja. Annetaan vielä vähän. Tuo oli ainakin ihan hyvä. Isonnetaan tätä samaa reikkää. Mitenkä paljon se, onko se isonnetaan? Ossa voin käyttää porakoneita. Kyllä muuten iso on. Se rupesi reikä isonemman aika vaan kunnialla. Tämä pelli on aina. Pannaanpas tuolta sitten vielä seuraa. Kyllä muuten lastu irtto ihan hyvästi. Ja reikä rupes vaan isonemmaan. Ja huono on tämä meidän alusta. Sieltä rupee reikä isonemmaan. Sitten otetaan tämä jättiläinen vielä. Tällä se on aika iso reikä. Ei mitään isoa porata siihen, mutta isonestahan vähän siihen. Reikähän rupesi isonemmaan huomattavasti.
menis ihan läpikin tälle, jos ihan vaan porroksi. Ei voi kyllä sanoa ainakaan ihan huonoksi. Tämmöiselle meikäläiselle ainakin ihan hyvät poranterät. Sehän mennään siihen tietysti, kun sulla voi. On niin paksu puu, että ei ole läpi. Ihan kunnon puuta. Hyvin mennään kyllä puuhun. Laitetaan seuraava terä. On seuraava. No mennään. No. Ja reikä muuten iso on. Puuhun niin. Niin puuteria tietysti on, mutta pystyy isoon tämmöön. Mutta metalli iso on tosi hyvä. Kokeillaan nyt jotain jättiläistä vielä tähän puuhun. Siisti karti, johan sinä on. Eipä mitään. Palataan uusilla videoilla ja minun puolesta morjensta.